Tavoin puheen ja mennään täällä kuitenkaan käytetään. Joo, eli tässä on ollut monelta läheltä piti tilanteita. Mä niin kertonut. Niinku sieltä tulee. Ihmettää kattolta kiinni. Joo, ei sittenkään. Jos nyt pakitetaan vähän sitä. Tällaista perusliikennemeininki. Eiks vittu? Joo. Kyllä tilaa löytyy vaikka muilla jatkaa. Pyörällä mahtuu melkein ohi. Ilman tankarit. Autoja ja pussin peiliskin käännyt sisälle. Ei katso tuota käytävän. Ei vittu tää on hullu. Kuinka paljon on? Sit and wait. Siellä oli varmaan 10 autoa. Tää oli aika hauska reissu. 2 viikon aikana onneksi ensimmäistä kertaa tällä ajolla. Se meinaa siis vaan kinkeästi. Ei vittu. Eikä nyt mitään kiirettä pirata, kun auto siinä. Ei. Jos vähän peidiä jää matkaan, niin ei se mitään. Me ei tunnu missään. Tää lähti oikeesti vaan kinkeettää bussi. Meillä on onneksi auton peilit käännetty kaikille. No niin. No käännetään, jos ei käänny. Mikä tässä meidän ryhtyy nyt? Kuuluis rapina? Niin kuuluu. Tuossa on nyt oma auto saatana viettää. Ja tää asia jatkoi. Reitti ei ollut vielä parantanut. Joo, tää on tällaista perus... Yes.